mutta toi olisi se toivottu aika, että tuolla lähette ja sillä pitäisi kyllä kaikkien keritä sillä, että ei kukaan ole toistensa jaloissa. Jos siellä nyt on joku semmoinen, että joutuu jonkun takia tekemään, niin muistakaa se, etuautot ei ohittele toisiaan. Kilpailua on anottu jo viime vuoden syksyllä, niin silloinhan sitä on jo ruvettu tietysti suunnittelemaan, että on tekijät kilpailulle, että voidaan sitä anoa. Ja siitä se on sitten alkanut reitin etsimisellä ja sitten koko ajan tahti tiivistynyt, että ei tässä monikaan varmaan tällä viikolla kovin pitkiä yöunia päässyt nukkumaan. Jaana Koskema ja Tytta Lehtovirta. Ehkä lisäsi ja joko jännittää kovasti jo. Kun ei ole päässyt testaamaan yhtään, niin sinne. No ei tässä voitto. Tää on vähän testikisa talvella, ei ole päästy ajamaan oikein ollenkaan. Tää on vähän totuttelua. Tuosta saa sitten kompiot. Kiitos. Keskeytyskengät näin. Sä ei pitäisi ottaa mukaan. Kannattaa varmuuden vuoksi mukaan. Mä voin esittää. Tässä on sitten, jotka annetaan ojasta nostajalle käteen, ettei kädet jäädy. Kaikki on varusteissa. Nämä on niin isot kengät, näitä ei saa kuin torilla ympärissä. Nyt lähdetään tarkistamaan, että onko meillä edes kilpa-auto. Lähtövuoroon. Heinolan urheiluauto, niin oma pari pettiä. Tässä on Olli Myttyrä autona. Kulkua 12.28, tarkka ensimmäinen auto sitten tuonne EK2 eli Risumäelle noin pari minuutin kuluttua. Ja B-juniorit lähtee sitten matkaan numerolla 104, Jarkko Savolainen, Timo Kurppa, Pertumaan urheiluautoilijat. Ja pyttyjä ralleista ja sprinteistä Jarkolla. Yksi autoa on lähtenyt jo ykköspätkälle ja 14, koska niitä nyt on tullut maali. 14 tullut maali. Yeah.
Tässä. Se EK6:n ensivasteauto on, on siellä Pääsiniemen tiellä, just sanovat, että Sysmän rajan ylittivät. Eli niillä menee semmoinen 10 minuuttia, niin ne on siellä EK6:n lähdössä. 2.51.9. Se haluaa tietysti Järvinen varmistaa, että se taatusti on siellä. Mä en ymmärrä kyllä miksi, koska voisihan ne ottaa maalista sitä, että ne kuulisi, että se on nyt paikalla. Että ei suotta sen takia venyisi kilpailu. Että ei anneta sille lupaa sille pätkälle ennen kuin se on paikalla. Aikoja vasta kun kakkospätkän jälkeen tiedossa, että luokkaa johdetaan sen perusteella ja 0,3 sekuntia. Yleiskilpailun kädestä ollaan yleiskilpailussa toisia, että siinä mielessä ihan mukavasti on mennyt. Kolmoselta ei ole tietoa mitään, miten siellä on mennyt, mutta ihan mukavasti, kun menee loppuun asti tähän tahtiin, niin kyllä se ihan hyvä. Sekaannusta siinä systeemissä, niin sinne tein tämmöisen päätöksen, että sieltä ei tule kellekään AT:tä. Ja siitä on viety päätös, on myös tuolla ollut koko päivän, sitten iltapäivän tuolla taululla, että pöytäkirjaa merkittävää ei ole mulla muuta. Kaiken kaikkiaan kilpailu on sujunut hienosti, että mitään onnettomuuksia vakavampia ei sattunut, yhtään sairasautokeikkaa eikä mitään tämmöistä ollut, että ulos ajohan siellä on aina, mutta kaiken kaikkiaan todella hienosti. Ollaan oikein tyytyväisiä. Näin on mennyt. 11 sekuntia, eikö se oli 5 siinä? Siinä se on koko ajan kasvanut siihen. Emme vielä. Ei vielä. Millä se tuli kasvatti tuossa? Jännityksessä eletään. Aika pitkään, kun sä oot viimeksi ajanut. Puoli vuotta. Salpaus oli rallissa. Sen jälkeen ei pätkääkään. Et treenannut? En yhtään, ihan kylmiltään. Piikki pyörillä. Niin, no hyvin se saa kuitenkin hoitaa. Niin. Mistäkään nyt piilo? Tuonne hankkeen jäähtymä. Eikä, kun nyt tää korkata jo. En mä nyt tota vielä. Ei vielä tulokset. Ei vielä viralliset tulokset. Ei. Sitten mennään luokkaan. 11. Voitte ja varmaan. Minäkin pääsin palaamaan kerran. Tuo on tälle puolelle. Voitteen paljon. Jatko palaamaan.
fucking underwater.